tässä webinaarissa käydään nämä perusasiat läpi, mistä tässä on kysymys, mikä on business. Sitten Henri näyttää, miten back office toimii ja sitten puhutaan siitä, että miten aloitetaan. Ja tervetuloa kuulolle. Minä olen Sirpa Järvisivu. Aivan massiivinen tekninen vallankumous, joka on kyllä lähtenyt jo vähän aikaisemmin liikkeelle, mutta nyt on löytynyt semmoinen toimintakonsepti, semmoinen yhteisö, semmoinen älysopimus, semmoinen white paperi, jota luetaan aivan ihmetellen nyt ympäri maailmaa. Ja minäkin tänä aamuna tankkasin 3 tuntia sitä asiaa ja 3 viikkoa sitten liityin mukaan tähän ja se oli tiistai-ilta ja hämilläni olin, kun oma kutsujani Staffan kertoi, että nyt ollaan tämmöisessä jutussa ja mä ihmettelin, että mikä juttu tämä nyt on alkamassa. Ja sitten mä vähän ymmärsin siitä, mutta mulla tuli koko ajan semmoinen vahva fiilis siitä, että hei, tähän täytyy lähteä mukaan siksi, koska tämä on ensinnäkin täysin autonominen organisaatio. Eli tämä ei ole keskusjohdettu. Mulla on paljon kokemuksia keskusjohdetuista organisaatioista ja affiliatesysteemistä, suorimyynneistä ja verkostomyynneistä ja tällaisista. Ja täytyy sanoa, että nyt ollaan todella uuden kynnyksellä, että 27 vuotta piti odottaa, että tämmöinen mahdollisuus tuli eteen, jossa on ne asiat, ne palikat kohdallaan, jotka on ärsyttänyt monta kertaa minua ja vaikuttanut tosi paljon siihen, että miksi on lähtenyt pois sitten jostain systeemistä, näin. Vaikka se on tuntunut pahalta, niin on joutunut lähteen, tai töpseli on vedetty seinästä. Mutta tämä Web3 ja tämä metaversumi, niin se on nyt joka puolella netissä. Tässä on nyt jonkun verran uutisia näin, mutta sä, jos saat kirjoittaa sinne Web3 tai metaversumi tai NFT, niin sä tulet näkemään valtavasti uutisia ja valtavasti juttuja siitä. Netti on pullollaan. Ja itse asiassa yritysjohtajat tarttuu jo tähän trendiin. No metaversumista, nyt me tässä juteltiin Dimitrin kanssa, että mikä se metaversumi oikeasti on, niin sehän on vähän niin kuin virtuaalitodellisuus. Onko sulla VR-lasit ollut, onko sä joskus ajatellut, että sä tekisit jotain VR-leikkiä, peliä tai jotain tällaista? No se on esimerkiksi yksi sellainen asia. Tai sittenhän sulla voi olla, niin kuin täällä sanotaan, niin sä voit lähteä tämmöiselle virtuaalisafarimatkalle. Eli metaversumi on jotain semmoista, joka on ihan konkreettista tässä meidän käsissä, mutta silti se on vuorovaikutusta muiden ihmisten kanssa. Ja me ollaan totuttu siihen, että me ollaan nykyisin netissä aika paljon. Tämä koronahan teki meidät semmoiseksi, että Zoomissa istuskellaan harva se päivä. No, mikä se metvi sitten on? Eli se oli tämä DAO, eli Decentralized Autonomic Organization, eli hajautettu organisaatio. Ja tämä on tosi tärkeä asia nykypäivänä. Se ei ole yritys, sillä ei ole sitä keskusjohtoa, siellä ei ole keskuspomoja, siellä ei ole tällaisia. Tähän ei pääse ihmiset sillä tavalla vaikuttamaan, koska tämä käsittelee älysopimuspohjalta tämä systeemi siellä lohkoketjussa. Tämä ei kerää sinun tietoja eikä sähköpostiosoitteita. Eikä tässä käsitellä kenenkään tilejä, vaan tämä toimii niin mahtavasti tämmöisen DeFi-walletin, eli Metamaskin kautta tämä systeemi, niin että kaikki bonukset, kun sä teet tätä hommaa, niin menee suoraan sinne sinun Metamaskiin. Ja kaiken lisäksi me kaikki jäsenet, Metfin jäsenet, MetFi, musta on aika hauska, se on niin kuin Metaverse Finance, mutta me suomalaiset, minusta tämä kuulostaa hyvältä, tämä FI sopii hyvin suomalaisille. Eli me yhdessä päätetään sitten, mihin suuntaan me rakennetaan tätä systeemiä. Ja meillä oli jo yksi äänestys, ja tänään Henri on luvannut näyttää, miten äänestetään tässä seuraavassa äänestyskierroksella, koska me jäsenet päätetään siitä. Ja tästä älysopimuksesta, jos et ole kuullut aikaisemmin, niin se tarkoittaa sitä, että se älysopimus on koodattu sinne lohkoketjuun. Siellä on monta älysopimusta itse asiassa, joku 30. Kun mä luin sitä white paperin, mä tajusin sen. Siellä sanottiin, että 7000 riviä on siinä, niin kuin siinä perusälysopimuksessa, plus muita rivejä vielä muissa niissä sopimuksissa. Eli tätä on kirjoitettu ja tehty ja luotu kauan aikaa, mutta se,
että se tarkoittaa sitä, että se itsenäisesti toimii. Se ei ole mikään robotti, vaan se on niin kuin tehty tekemään, että kun tapahtuu A, niin tehdään B ja niin edelleen. Se on tämmöinen itse toteuttava ja sitä, se tekee vaan ne tehtävät, mitä se on pyydetty tekemään. Ei mitään muuta, mutta ne tehtävät, mitä me halutaan. Esimerkiksi kun me myydään joku tuote, niin klunks, me saadaan välittömästi meidän Metamaskiin siitä suoramyyntibonus. Eikö se ole aika mahtavaa? Sen sijaan, että me odotetaan puoli, sanotaan nyt, että odotetaan kuukausi puolitoista, ja sitten ne tulee, jos ne tulee, ja sitten tota niin, tai sitten odotetaan viikko kaksi, ja rahan siirrot ja kaiken maailman systeemit voi tulla väliin, ja sitten yhtäkkiä yritys päättääkin panna pendingiin kaikki bonukset. Tässä ei tapahdu sellaista, sun ei tarvitse nostaa rahaa omaan lompakkoon, vaan ne menee sinne automaattisesti. Kuvittelee. Tämä on niin kuin todellakin mahtava juttu. Mä sanon suoraan, että mulla on niin kuin tämän viimeisen 3 viikon aikana on tullut tämmöinen niin kuin mun ajatusmaailma, mindsetti on ihan muuttunut. Mä en halua koskea kepilläkään enää mihinkään freelance-vaiheessa olevaan keskusjohdettuun systeemiin, enkä sellaiseen, joka ei ole 100-prosenttisesti valmis, kun tässä on vuosi rakennettu melkein yhtä systeemiä. Se ei ole vieläkään niin kuin tämmöinen decentralized, vaikka siitä on pitänyt tulla. Ja ne muuttaa niitä systeemejä koko ajan. En ole kauhean iloinen niistä asioista. Enkä jaksa kuunnella niitä, että asioita siirtyy tulevaisuuteen. Kuka semmoista jaksaa tehdä? Se on todella rasittavaa. Tässä on ollut niin mahtavaa, kun tämä toimii niin 100-prosenttisen täydellisesti. No, mä oon vähän paasaan tässä nyt, mutta kun mä olen uudesti syntynyt itse asiassa tähän asiaan, tähän metaversumiin ja tähän DAOon, tähän autonomiseen organisaatioon älysopimusten kanssa ja lohkoketjussa toimivaan. Eli puhutaan Web3:sta ja tämä tavoitteena tällä Metfilla on ollut maailman paras metaversumiprojekti. Maailman paras hautomo. Se, siis toisin sanoen, tässä niin kuin, kun tässä me ostetaan näitä tuotteita, niin sinne syntyy tämmöinen treasury, eli rahasto. Ja tästä rahastosta sitten investoidaan fiksuihin Web3-projekteihin, joiden tavoitteena on esimerkiksi tulla niin sanotusti yksisarviseksi, eli unicorns. Se on tämmöinen sana, mitä käytetään täällä kryptomaailmassa. Ja se tarkoittaa sitä, että siitä tulee siitä projektista 1000-kertainen, 1000x, eli miljardin, monen miljardin luokan dollarin projekti. Eli tämä on se juttu tässä näin. Tämä on se massiivinen juttu, minkä sinä saat hyödyn, kun sinä ostat näitä tuotteita, eli näitä NFT:itä. Eli NFT, pari vuotta sitten mä kuulin sanan NFT, en mä oikein ymmärtänyt sitä. Mä yritin niin kuin katsoa videoita ja tällaista, mutta ei se mitenkään inspiroinut minua, että en mä ole kiinnostunut mistään kuvista. Ja okei, joku aitoistodistus jossakin Mona Lisassa voisi olla ihan fiksu juttu tai Rolex-kellossa. Mutta kun ei ole semmoista omistamasta, niin ei sillä ollut mulle mitään merkitystä. Eli on olemassa kahdenlaisia. Keräily NFT:itä, jolla on tämmöinen spekulatiivinen arvo, että nyt kun ostan jonkun apinan kuvan, niin se ehkä joku huomenna maksaa siitä enemmän. No, minua se hirveästi inspiroi se asia, pelkästään joku valokuva tai joku piirros. Mutta sitten on tämmöisiä käytettäviä NFT:itä. Eli ne tuo sillä tavalla omistajille semmoisia lisäetuja. Ja tässä Metfissä meillä on nämä lisäedut, jäsenyys ja palkkiot. Ja sitten meillä on vielä itse asiassa nuo keräilykuvatkin. Vaikka kuva sellaisena on ihan kiva ja nätti näin, mutta kun se tulee tässä käytettävyyden kanssa, niin silloin tässä on niin kuin parhaat puolet NFT:issä. Ja kohta kuulet, kuinka mahtavat puolet. Itse asiassa tässä on meidän tuotekokeilma tällä hetkellä. Ja mä sanon tällä hetkellä, koska mä luin sitä white paperia. Meillä voi olla vaikka mitä mahtavia juttuja tässä näin, mutta tällä me ollaan nyt lähdetty. Meillä on 10 NFT:tä ja sinä voit omistaa kaikki nämä 10, vaikka ostaa heti tänä päivänä kaikki ne 10, jos haluat. Ja mitä etuja ne sulle tulee? Tässä näkyy nyt nämä 10. Shrimpi on 100, crappi on 200, sitten aina tuplantuu hinta. Mutta sitten nämä voi ostaa kerralla kaikki, eli 102 300 maksaa kaikki yhteensä, jos ostaa kerralla. Ja näitä niin sanottuja humpbackkejä ostetaan nytten. Eli aina kun haluaa mennä ostaa paremman NFT, niin se edellinenkin pitää olla hankittuna, että voi niin sanotusti korottaa. Ja mitä sillä saa? Metfilla oma tokeni. Ja Henri näyttää kohta, että miten se toimii. Minusta se oli loistava. Mä oon seurannut sen tokenin hintaa ja
pöyristyneen, että miten voi, kun tässä ollaan tämmöisissä markkinoissa, niin miten tämä tokeni on nollasta lähtenyt 3 viikkoa sitten ja nyt se on 1500 sen hinta dollareissa, BUSD, eli Binancein dollareissa. Onko nyt olemassa joku huonot markkinat? Ei. Yksi mun ystävä kysyy, että en mä voi nyt ostaa millään mun kryptoilla tätä hommaa, koska ne kryptot on niin alhaalla. Niin mä ajattelin näin, että hetkinen, nyt kun sä ostat nimenomaan tämmöisen NFT, niin sen arvo voi nousta tänä aikana, kun se kryptot ei nouse niin nopeasti. Mä voin näyttää omasta backupisesta, kuinka tämä 1500 dollarin maksava kala, joka me hankittiin, niin miten sen arvo on yhtäkkiä 50 000, ja sekin on vielä aliarvostettu hinta. Eli tässä nyt tässä kaaviossa tarkoittaa sitä, että kun sä ostat tuommoisen NFT, niin se steikkaa samalla tätä natiivikolikkoa, tätä MFI:tä 10%, ja tuossa on näkynyt APY, eli vuosituotto, niin sä pystyt 100 000 saamaan sitä vuosituottoa. Mutta kun Henri näyttää sieltä backupisesta, niin sä ymmärrät enemmän, että miten se tapahtuu. Ja nyt mä innostuin siitä whitepaperista niin, että mä otin vielä sieltä vähän tekstiä, eli mitä se Metfi NFT pitää sisällä, vaan kysyt, mitä sillä saa. Ensinnäkin, se pitää siis sisällä nämä steikatut MFI-tokenit, eli steikaus tarkoittaa siis sitä, että sinä niin kuin lukitset itse määräämäksesi ajaksi ne tokenit sinne NFT:hen, ja ne on siellä, sä et niin kuin käytä niitä ollenkaan. Ja sitten se NFT määrittää sulle sen vuosituottoprosentin, eli esimerkiksi 100 shrimpillä saat 100% ja humpbackilla 1000, ne nousee aina 100% kerrallaan. Sitten se määrittää sun matriisisijoittelut, eli kun tässä on semmoinen järjestelmä, että jokainen NFT on oma matriisinsa, oma palkkiojärjestelmä. Lisäksi se määrittää sen, että sä saat niitä palkkioita, ja sitten se antaa sulle äänivaltaa. Eli äänestysoikeuden tietyllä osalla sinun NFT:tä ja näitä tokeneita. Sä saat enemmän valtaa tässä päätöksenteossa, muun muassa nämä asiat. Ja nämä Metfi-tokenit on sillä lailla erikoisia, että näitä ei ole mitenkään niin sanotusti etukäteen myyty mihinkään. Tässä on niin sanottu fair launch. Eli kaikki tokenit luodaan sitä mukaan tarpeeseen, kun ostetaan yksi NFT. Eli näitä on todella vähän näitä tokeneita. Näitä ei ole miljoonia, miljardeja tai triljoonia luotu etukäteen. Ja sitten niitä jaetaan jossakin tietyille porukoille, tietyille piireille. Ja sitten kun se tulee markkinoille, niin pum, pum, näinhän se tapahtuu. Ja sitten Matti Meikäläiset jäänyt olemaan näppeänsä. Ja ne investoijat ovat jo ihan toisilla markkinoilla jo menossa. Tämä toimii sillä tavalla. Tämä toimii meille, tavallisille ihmisille, siten, että kun me ostetaan se NFT, niin sen tokenin arvo nousee mitä enemmän, mitä sitä ostetaan. Ja sitä tokenia syntyy sitten siinä steikkauksen yhteydessä vähän lisää. Kohta näette kaikki ne luvut. Mutta sä voit milloin tahansa unsteikata ne sitten. Jos sä päätät 1,5 vuoden päästä unsteikata, se on sinun valinta. Mutta sitten sä teet niin sanotusti exitin tästä järjestelmästä. Mutta se Henri näyttää sen. Ja tämä juttu, tämä Metfi Treasury, tämä on aivan loistava. Eli meistä tulee käytännössä tämmöisen ensi-alkuvaiheen sijoittajayhteisö. Kun nämä tyypit, jotka rakensivat tämän, ne on niissä yhteyksissä ollut vahvasti jo pitemmän aikaa. Ne on luoneet 70 eri projektia tai yli menestyksellistä. Niillä on yhteydet joka paikkaan, jopa hallinnolliset yhteydet. Eli kun tätä treasuryn kertyy tätä rahaa, niin sitä rahaa sitten sijoitetaan niihin potentiaalisiin projekteihin, Web3-projekteihin. Ja me jäsenet, kun ne projektit menee vaikka 1000x tai 100x, niin se on meille tuottoa. Eli me saadaan sitä tuottoa sen mukaisesti, minkä verran meillä on niitä Metfi-kolikoita. Eli tämä on aivan huippujuttu tämä treasury. Ja sitten tietenkin tässä on tämä affiliate-järjestelmä, niistä kohta kerrotaan lisää. Ja sitten tässä on tämä älykäs varallisuuden kertymistrategia. Eli todellakin tässä voi olla ihan täysin passiivisena tukijana, eli pitää niitä steikattuna niitä MFI-kolikoita. Ja Einstein kutsui tätä korkoa korolleni maailman 8. ihmeeksi. Ja mä sanoisin oikeastaan, että Metfi voi olla sitten se maailman 9. ihme. Mutta nyt mä haluan päästää Henri lauteille puhumaan, että mistä tässä on oikein kysymys. Ja mahtavaa, meitä on 40. Tämä on kyllä ennätys. Hyvä Suomi.
Mahtavaa suomalaiset, mahtavaa. Tämä on kyllä eka kerta, että meitä on 40 ja tässä viimeisen kahden viikon aikana on ollut ensin 20, 25, 30, 35 ja nyt mennään 40 ja ei, tuokaa seuraavan webinaariin sitten lisää kavereita, koska tämä lähtee rullaamaan täällä Suomessa, nyt tämä on mielenkiintoinen tämä tuote. Mutta hei, päästetäänpäs nyt Henri sitten puhumaan tästä asiasta. Hän näyttää back-officen, hän kertoo, miten tämä systeemi käytännössä toimii, kun mä jätin vähän auki niitä asioita. Ja sitten lopuksi katsotaan vielä, että miten sä voit aloittaa. Hyvä, Henri, jatka sinä. Impio Henri on mun nimi ja tällä hetkellä Suomen päässä on vetämässä tätä webinaaria. Ihan niin kuin Sirpa tuohon alkuun sanoi, että reilu kolme viikkoa sitten, kun tämä homma meille eteen tuli ja lähdettiin kaikki tutkimaan, niin eihän tästä alkuun ymmärtänyt yhtään mitään. Sitten ekat 2 päivää siinä piti lukea ja tutustua ja opiskella, ja mulla on semmoinen vika itsellä, että mun täytyy ymmärtää kaikki täysin, että mä pystyn oikeasti lähteä puhumaan eteenpäin ja viemään ja myymään tätä. Niin ekat 2 päivää etittiin sitä vikaa, koska näitä erinäköisiä kryptojuttuja, erinäköisiä affiliate-juttuja on ollut tarjolla, ja aina sieltä on löytynyt se joku huono puoli, miksi ei. Ja 2 päivän jälkeen, kun mä en ollut löytänyt, ja mä muutamalle henkilölle aloin jo puhumaan, ja sanoin, että niin kun aion tonkia vielä niin kauan, että löydän, niin sieltä joku sanoi, että älä tongi, että sä et voi pian myydä sitä enää. Nimenomaan sen takia mun pitää tonkia, että jos mä löydän sieltä jotakin, niin mä en halua myydä. Mutta kun sitä ei löytynyt tosiaan, niin mä aloin luottaa ja uskoa tähän. Ja siinä kohtaa ainut, mihin mun piti luottaa niin kuin tulevaisuudessa, on se, että se white paper tulee. Ne lupasivat, että se tulee myöhemmin. Ja se tulikin yllättäen nopeasti. Mä ootin, että siihen menee nyt sitten 2 tai 3 kuukautta, mutta ei siihen mennytkään edes kuukautta, vaan 3 viikon kohdalla. 3 viikon kohdalla saatiin white paper, ja sitä on nyt viimeiset päivät lukenut, ja en tiedä monettako kertaa menee tällä hetkellä läpi, mutta mä haluan senkin sisäistää kunnolla, että mä pystyn kertoa sen teille, ja teidän kaikkien ei tarvitse lähteä sitä kahlaa täysin läpi. Mutta tosiaan sieltä löytyi paljon hyviä asioita, mä voin niistä vähän myöhemmin käydä läpi, mä jaan nytten tuon mun näytön, niin katsotaan tuota back officen puolta, että miltä tämä nyt sitten näyttää? Näkyykö mun kuva? Joo, hyvä. Eli tässä on tosiaan nyt NFT:t, joita myydään. Shrimppi löytyy ensimmäisenä $100, Crappi 200, Octopus 400, Fish 800 ja niin edelleen. Eli tämä hinta tuplaantuu aina kun mennään ylöspäin. Ja skipata ei voi, eli jos sä päätät ostaa tämän kalan tästä, niin sä et voi ostaa pelkästään sitä, vaan silloin sä ostat tämän shrimpin, crabin, octopusin ja kalan. Se kaikki tapahtuu yhdellä siirrolla, yhdellä ostotapahtumalla, eli se ei tarvitse lähteä kuitenkaan yksitellen niitä napsimaan tuolta. Syy, minkä takia näitä on tässä nyt useampi, meillä on 10 eri palkkionmaksujärjestelmää. Eli shrimppi, crappi, octopus, jokainen näistä on ihan oma palkkionmaksujärjestelmänsä, ja sä pystyt ihan omaa tahtia kivuta, mihin rahkeet riittää, ja sitten kun palkkioita tulee, niin mahdollisesti vaikka niiden avulla kiivetä tuonne ylemmäksi ja ostaa aina yksi NFT lisää, jolloin on useampi palkkiojärjestelmä, josta niitä palkkioita tulee. Sitä ei voi liikaa tässä painottaa, että tämä on DAO, täysin hajautettu organisaatio, niin kuin Sirpa sanoi, ei ole sitä henkilöä, joka vetää töpseli seinästä ja päättää, että nyt ei enää annetakaan rahaa tai nyt annetaan vähemmän, vaan ne on tuonne koodiin kirjoitettu, älysopimukseen kirjoitettu, että miten tämä palkkionmaksu menee, ja silloin kun tämä älysopimus itseään toteuttaa, eli kaikki tapahtuu automaattisesti, sen mukaan, miten ne on koodattu, niin tarkoittaa sitä, että samalla hetkellä, kun sun kutsuma henkilö ostaa NFT:n, niin samalla hetkellä, kun se on näkyvillä täällä back-officen tai Metamaskin puolella, niin raha on tullut tänne Metamaskin tilille. Binancen sen USD-kolikkona. Täällä näkyy $1,718 tällä hetkellä palkkioita. Näistä on siis osa siirretty. Täältä näkyy tämä kokonaistiennästi, mitä tällä tilillä on nyt reilu 3 viikon aikana tehty.
Eli tässä tapauksessa me ollaan juurikin päivitetty tätä niin kuin NFT:tä. Sitä mukaan, kun on palkkioita tullut, niin ollaan ostettu vähän isompaa NFT:tä ja vähän laitettu sitten vielä omaa rahaa päälle, että pääsee nopeammin kiipeämään tuonne ylemmäksi. No, minkälaisia mahdollisuuksia tässä nyt on tienata? Meillä on 5 eri tulon lähdettä. Ensimmäisenä käydään niistä läpi tuo APY, eli vuosittainen korkoprosentti, joka on 100 000 %. Riippuen siitä, minkä NFT:n ostat. Shrimpissä on 100% korko, Crabissa on 200, Kalassa on 4, Orkkassa on 700 ja aina humpbackille tuonne 1000% asti. No, mille tuo korko saadaan? Sillä hetkellä, kun sä ostat sen NFT:n, niin 10% siitä NFT:n hinnasta. Tässä tapauksessa tämä orkka on tullut maksamaan $12,700, niin 10% siitä on $1,270. Älysopimus menee ja itsestään Pancakes Webistä ostaa tätä MFI-nimistä kolikkoa. Eli nyt sillä $1,270 osuudella saadaan noin 0,9 MFI-kolikkoa, joka steikataan, eli lukitaan tänne sun oman suurimman NFT:n sisään, mikä sulla sillä hetkellä on. Ja sille määrälle lähtee sille 0,9 MFI-kolikolle tulemaan se 700% vuosikorko. Tämä on korkoa korolle, eli 2 kertaa päivässä tämä älysopimus itsestään lisää tänne NFT:hen. Mun tapauksessa, kun täällä on 2 kappaletta näitä MFI-toukkeneita steikattu, niin se lisää 0,00572 MFI-kolikkoa 2 kertaan päivässä, niin se tarkoittaa, että vuoden päästä silloin tuo 700% tullut täyteen. No, tuon 1270 lisäksi mä pystyn nyt steikkaamaan tänne halutessani vaikka lisää rahaa. Ja tälle samalle määrälle mulla on nyt lompakossa $1,718, jos ajatellaan, että mä sen steikkaan tänne päälle, niin mä saan sille 1,12 MFI-kolikkoa. Mä saan myös tälle määrälle tuon 700% vuosikoron, joka tarkoittaa sitä, että vuoden päästä mulla on 9 MFI-kolikkoa, ja kuten sanottu, korkoa korolle efektin takia 2 vuoden päästä siellä onkin jo 72 MFI-kolikkoa. Mikäli markkinahinta pysyy siinä, mikä se on tänä päivänä, eli nyt on $1,524 per kolikko, niin tämä lisästeikkaus olisi vuoden päästä $13,700 ja 2 vuoden päästä $109,000. Jos markkinahinta on korkeampi, niin tämä määrä on enemmän. Jos on alempi, niin tämä määrä on vähemmän. Tämän lisäksi meillä on matrix-bonukset. Eli kuten sanottu, niin tässä on 10 eri matriksia, 10 eri palkkionmaksujärjestelmää. Jokainen niistä on 3x10 hybrid forced matrix, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että sun etulinjassa on 3 vapaata paikkaa ainoastaan. Kun sä tuot 4. ihmisen, niin se 4. ihminen tipahtaa automaattisesti vasemmalta oikealle ensimmäisen tyhjän paikkaan, eli tänne ensimmäisenä tuodun alle. 5. ihminen tulee toisena tuodun alle, 6. ihminen kolmantena, ja 7. lähtee taas vasemmalta oikealle, ensimmäisen, toisen ja niin edelleen. Kunnes tämä 9 paikka on täynnä, ja kun sä jatkat sitä sponsoroimista, niin ne tipahtaa sitten taas sieltä 3. linjalle. Eli tässä, jos sulla on hyvä ylälinja, niin kuin kaikilla tällä hetkellä puhelussa olevilla on, niin sieltä se mahdollisuus tuohon ylivuotoon kasvaa, kun ahkerasti ylälinja sponsoroi lisää ihmisiä mukaan. Se, mikä tässä on hienoa, on se, että jos tänne ensimmäisenä päivänä, kun tämä avattiin, tuli ihminen tällä Shrimpin NFT:llä, se ei päivittänyt sen isompiin, ja sä päätät tänä päivänä ostaa tämän kalan, niin Shrimpin matriksissa, eli palkkiojärjestelmässä, sä oot hänen alapuolellaan. Mutta kun hän myöhemmin päivittää kalaan, niin se tulee johonkin sinne sinun jälkeen, eli saattaa tulla vaikka suoraan sun alapuolelle. Eli tässä tapauksessa me voidaan saada sitä ylivuotoa ylhäältä,
ja sitten niitä, jotka päivittää nopeampaa täältä alhaalta ylemmäksi, niin pystyy saada myöskin niitä niin kutsuttuja ohittajia. Ja sitten ne, mitä niistä tienataan siellä alapuolella, niin se on 5% jokaisesta NFT-ostosta. Eli käydään ensin läpi Matrix 1, tuossa Rimpin matriksi. Sinne mahtuu eka linjan 3, sitten 9, 27 ja niin edelleen. Kun mennään päätyyn asti, siellä on 88 572 paikkaa ja $5 per ostettu NFT tarkoittaa yhteensä komissioita $442,000 maksettuna suoraan Metamaskiin ilman välikäsiä ja ei tule minään tokenina, vaan vainan sen USD-kolikkona. Sama, millä ostetaan. Käytännössä sama raha, millä ostetaan se NFT, niin osa siitä siirtyy suoraan sitten tänne sun lompakkoon myyntikomissioon. No Matrix Level 5, eli Delfiini. Siellä on yhtä monta paikkaa alapuolella, ja kun sen Matrix on täynnä, niin tämä lukema onkin jo hieman enemmän, $7,085,000. Saattaa kuulostaa hurjalta summalta rahaa, mutta täytyy muistaa, että projekti on alle kuukauden vanha, ja nyt kun me lohkoketjussa ollaan, niin me pystytään tarkistamaan täältä ihan kaikki tieto. Mä menen nyt Shrimpin Matrixin tämän kontraktin kattoon, niin täällä on tällä hetkellä 1324 ihmistä tullut tähän järjestelmään vastaan. Eli ollaan kaikki vielä hyvin varhaisessa vaiheessa mukana. Tuo 1300 ihmistä on nyt nimenomaan Shrimpin palkkiomaksujärjestelmässä. Mutta mitä ylemmäksi kiivetään, niin kuin näette, tässä nämä numerot pienenee. Siellä on sitä vähemmän porukkaa, mitä ylemmäksi kiivetään. Eli tällä hetkellä nopeus on todellakin avain. Kisa on siinä, että kuka kerkee nopeammaksi humpbackiin tai minkä ikinä sitten tavoitteeksi ottaa. Okei, niiden lisäksi me tiedetään, että kaikki ei pysty suoraan lähteä näihin suurimpiin palkkiomaksujärjestelmiin, koska niihin tarvitaan jo isoja summia rahaa. Tähän pystyy lähteä pienemmällä mukaan. Meillä on matching bonus, joka tarkoittaa sitä, että kun ensimmäisen 30 päivän aikana, mulla täällä juoksee tällä hetkellä 6 päivää, koska mä oon 24 päivää ollut täällä systeemissä, niin ensimmäisen 30 päivän aikana, kun ostat itsellesi kalan ja myy vähintään 5 kalaa, niin sä avaat itsellesi matching bonuksen, joka on 50% kaikesta, mitä sinun henkilökohtaisesti tuomat ihmiset tienaa heidän matrikseistaan. Eli jos ajatellaan, että mä oon tälle tilille tuonut 10 henkilöä, josta jokainen tienaa 10 000 euroa, yhteismäärä on silloin 100 000 euroa, ja pelkästään sen matching-bonuksen kautta mä saan 50% niiden tuotoista, eli 50 000 euroa. Se ei ole pois niiden lompakosta, vaan se maksetaan siihen päälle. Ja se kauneus tässä on se, että sä saat sen 50% myös näistä ylemmistä palkkiomaksujärjestelmistä, mihin sä et ole itse edes pätevöitynyt vielä. Eli jos sä oot pätevöitynyt tähän kalaan, mutta sä tuot henkilöitä, ketkä ostaa itselleen delfiiniä, sarkkia, orkkaa tai valasta, niin sä et saa niitä suoria myyntipalkkioita sieltä, mutta tuo 50% matching bonuksen saat. Plus sen päälle 10% fast start bonus, eli ensimmäisen kuukauden aikana jokainen myyty NFT, niin 10% vielä siihen päälle. 5 kalan tapauksessa se summa on $750 ekstraa. Viidentenä ja viimeisenä on token staking bonus, eli silloin kun joku sun alapuolella seuraavassa 10 levelillä laittaa lisää kolikoita stakingiin. Mä näytin teille aiemmin täältä stake-puolelta, että täältä pystytään laittamaan lisää. Jos mä laitan tänne tuon $1,718, niin 10% tästä määrästä, eli $171, lähtee sinne ylälinjalle prosentti per linja, ja mä voin näyttää elävän elämän esimerkin täältä. Mun alapuolella, mitä tapahtui Matrix 4, eli kalan matriksi,
Sinne on nyt ihmiset steikannut yhteensä $65,000, jolle saavat 400% vuosikoron sille MFI-kolikolle, niin siitä 65 000 1% on maksettu mulle palkkioina, eli $656. Sekin tuli suoraan Metamaskin lompakkoon ilman välikäsiä, eli tämä on toinen asia, mitä ei voi liikaa painottaa. Kaikki tulee tänne muiden ulottumattomiin täysin riippumaton tästä systeemistä, missä toimitaan. No se, mikä tässä on ollut erittäin hienoa, niin aluksi aloitettiin sillä, että kaikkialla on lupauksia ja puheita, mutta tämä on ollut niin valmis projekti ihan alusta alkaen. Täältä löytyy presentaatiovideo, täältä löytyy tuo white paper, mistä puhuttiin, ja sitten täällä on yli 70 sivua muuten tekstiä, miten tämä kannattaa aloittaa oikealla tavalla. Täällä on valmiit presentaatiot, että miten voi lähteä esittelemään eteenpäin niin halutessaan ja niin edelleen. Eli näihin kannattaa tutustua sitten omalla ajallaan. Täällä on myöskin usein kysyttyjen kysymysten osio. Eli tähän mennessä mitä tahansa meiltä on kysytty, niin me ollaan täältä löydetty vastaukset. Ne on jaettu 4 eri osioon, eli on stakingista, sitten on yleisen puolen kysymykset, kuka omistaa Medfiin, kuka sen on tehnyt ja niin edelleen. Sitten on teknisen puolen kysymykset ja vastaukset ja affiliate-puolen. Eli näitä kannattaa sitten myös käydä opiskelemaan ja tutkimaan, kun aikaa on. No tämän lisäksi, mitä Sirpa alkuun puhui, niin me kerrytetään koko ajan treasuryä. Treasury-varoja. Tällä hetkellä siellä on $2.256 miljoonan edestä varoja. Eli kun NFT ostetaan, niin 10% siitä menee stakingiin. Loppu 90% jaetaan verkostolle ja treasurylle. Eli kaikki ei tietenkään ole pätevöitynyt kaikkiin tasoihin, ja sieltä jää aina ylimääräistä rahaa jakamatta, niin kaikki se ylimääräinen raha menee suoraan tuonne treasuryyn, mistä me yhteisönä päätetään, mitä niillä tehdään. Ja mä teen nyt tuon äänestyksen. Mä teen sen tämän toisen tilin kautta. Eli täällä on tämä voting-osio. Kun meille tulee yhteisölle, eli DAOlle, tulee asioita, mistä me halutaan päättää, mihin suuntaan me tätä viedään, niin jokainen henkilö, kuka omistaa NFTn, omistaa, täällä on taulukko, kuinka paljon sillä omistaa äänioikeutta, eli mulla on nyt level 5 delfiini, se tuo mulle 1,5 äänen verran, ja sitten mulla on yksi MFI-kolikko steikattuna mun NFT:hen, niin sillä mä saan vielä 0,1 ääntä enemmän. Eli yhteensä mulla on 1,6 äänen äänioikeus. No mitä me nyt äänestetään? Tällä hetkellä on toinen äänestys meneillään. Viime viikolla, oliko alkuviikosta, äänestettiin sitä, että lukitaanko me tuo liquidity, ettei pysty ruppullia tekemään, eli nämä kehittäjät ei pysty käydä ottamassa liquidityä markkinoilta, joka romahduttaisi tämän meidän MFI-kolikon arvon. 99,6% äänesti, että lukitaan 5 vuodeksi, eli nyt ollaan 5 vuotta sen suhteen turvassa. Ja tänään me äänestetään siitä, että luodaanko me 2 uutta liquidity poolia sinne. Se, mitä DAO, Medfine DAO nyt ehdottaa, on se, että kysyy meiltä, että ostetaanko me $400,000 edestä Binancen omaa kolikkoa. Sama, tehdäänkö me niin, että ostetaan $400,000 edestä bitcoinia. No miksi me haluttaisiin tehdä tätä? Tällä hetkellä ainut keino, miten sä pystyt ostamaan tätä MFI-kolikkoa, on vaihtaa sitä BUSD-kolikoksi. Me voidaan luoda samanlainen liquidity pooli, mihin tulee puolet siitä määrästä tulee MFI-kolikkoa ja puolet siitä määrästä tulee BUSD-kolikkoa. Nämä termit voi, silloin tulisi bitcoinia ja sitten se toinen puuli tulisi Binancen omaa kolikkoa. Nämä jotkut termit voi mennä suoraan yli huitasten, mutta jos me vedetään tämä lyhyen ja yksinkertaisen muotoon, halutaanko me, että ihmisillä on helpompi ja nopeampi pääsy ostaa MFI-kolikkoa? No,
totta kai itse ainakin haluan. Tällä hetkellä myös 100% muistakin on sanonut, että ne haluaa. Eli mä kelaan tänne sivun alas ja näpäytän tästä, että kyllä haluan äänestää. Se, miten se tapahtuu, niin mun pitää yhdistää mun MetaMask tähän. Tämä äänestesivu on erillään tuosta appista, niin mun pitää yhdistää tämä MetaMask tähän. Eli klikkaat vaan MetaMaskin kuvaa ja sitten painetaan vote. Täällä näkyy, että mun voting power, eli äänestysvoima, on 1,6 MFin verran. Mä en maksa tästä 1,6 MFi-kolikkoa, vaan mä saan sen verran ääniä tähän. Ja kun mä näpäytän vote, niin mun pitää vielä täältä MetaMaskista hyväksyä ja allekirjoittaa tämä sopimus. Painamalla sign. Hienoa. Nyt mä olen äänestänyt tähän, että mä haluan, että me ostetaan BNBtä $400,000 ja $400,000 bitcoinia. No mihin nämä varat menee, niin ne menee sinne Treasuryin. Ja Treasury hallitsee sitä liquidity poolia. Eli edelleen me yhdessä omistetaan silloin sen $400,000 edestä Binancen coinia ja $400,000 edestä bitcoinia. Ja sinne jää edelleen $400,000 Binancen USD-coinia. Koska tällä hetkellä meillä on 1,2 miljoonaa BUSD:tä, mitkä me yhdessä omistetaan. Eli tätä tarkoittaa se, kun me yhdessä äänestetään siitä, että mihin me tämä projektia viedään. Jokainen päätös, mitä täällä tulee tapahtumaan, niin tulee hyväksyttää jokaisella, kenellä on näitä NFT:itä. Eli me jokainen pystytään siihen vaikuttamaan. Sitten miten me tätä pystytään eteenpäin jakamaan. Tosiaan, jos mä tiedän, että mulla on joku hyvä kaveri, joka haluaisi ehkä lähteä tätä hommaa rakentamaan ja tekemään, no miten mä saan sen innostettua siihen mukaan, niin mä voin tulla tänne suoraan ja näpäyttää shrimppiä ja kelata tänne alas ja liittää sen mun kaverin MetaMaskin tämän osoitteen, minkä pystyy kopioida suoraan tästä, kun MetaMaski avaa, niin tuosta näpäyttämällä kopioida. Tähän kun sen liittää ja painaa, että lähetä nyt, niin sä ostat tälle kaverille $100 tämän Shrimpin NFT:n. Ja hän pääsee silloin katsomaan tämän back-officen, tutustuu ja opiskelee ja sitä mukaan sitten päivittelemään itse näihin isompiin paketteihin. Yksi ja erittäin tärkeä juttu mulla jäi sanomatta, minkä me odotetaan ylläpitävän tätä MFI-kolikon arvoa ja tekevän pitkäjänteisyyttä tälle projektille, on se, että milloin tahansa jokainen pystyy unstakeaamaan, eli ottamaan tämän yhden MFI-kolikon tai mitä se ikinä sulla onkaan, niin pois täältä tililtä ja myydä sen tuolla PancakeSwapin puolella, mutta jos mä menen sen tekemään, niin mä samalla poltan nämä mun NFT:t, mä en enää saa tuota 500% vuosikorkoa, mä en saa Matrix-bonuksia näistä, enkä mä myöskään omista enää tästä Treasurysta yhtään mitään. Sitten mä oon tehnyt exit-strategian ja hävinnyt täältä niin kuin ihan kokonaan. Ja mä muutaman tuohon niin kuin pointin otin ylös, mitä tuolta whitepaperin puolelta, jos täällä on ihmisiä, jotka on kryptopuolella ja tietää näitä termejä näin, niin siellä on muutama erittäin hyvä pointti. Eli mitä mä en tiennyt ennen tätä whitepaperin julkaisua, tämä MFI-kolikko, niin tämä on multi-chain compatible, eli tämä pystyy jatkossa, mikäli me halutaan äänestää, niin me pystytään toimimaan myös muillakin lohkoketjuilla kuin pelkästään Binancen smart chainillä, mikä tarkoittaisi, että me saataisiin isompi määrä porukkaa sitten sinne alapuolelle tai tähän meidän järjestelmään mukaan. Ja samalla tapaa tämä MFI on EVM, eli Ethereum Virtual Machine Compatible. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä pystytään niin kuin yhdistymään ei pelkästään tuon MetaMaskin kautta, vaan myöskin muilla lompakoilla, mitkä sitten sopii tuohon Wallet Connectin kautta pääsee kirjautumaan tänne sisään. Sitten löytyy myös tämmöinen kohta, että noiden Treasury-sijoitusten lisäksi me tullaan saamaan jokainen NFT:n omistaja, MFI-kolikon omistaja. Jos olette ikinä seurannut, kun uusia kryptoprojekteja syntyy, niin me ei välttämättä kaikkiin sijoiteta suoraan pelkästään tuon Treasuryn kautta,
vaan he antaa meille mahdollisuuden sijoittaa niihin siemenrahoitusvaiheessa. Eli jos sulla on NFT ja ajatellaan, että uusi kryptoprojekti lähtee käyntiin, niin niiden ensimmäinen siemenvaihe, eli se tokeni, lähetetään myymään 10 sentin kappalehintaan, että ne saa kerättyä alkurahoitukseen heidän toiminnalleen. Niin mä pystyn tämän järjestelmän ulkopuolella ostaa sitten tuolla mun lompakolla, missä mulla on NFT, 10 sentin kappalehintaan niitä tokeneita, ja sitten kun ne lähtee tekemään siitä, tässä esimerkkitapauksessa nyt toisen kierroksen rahoituksen, ne myy 20 senttiä kappaleelta, eli siinä kohtaa ollaan tuota 100% hinnassa ylöspäin, ja jonain päivänä sen markkinointihinta, kun se tuodaan yleiseen pörssiin, voi olla vaikka dollari, eli me oltaisiin tehty siinä kohtaa se 10-kertainen nousu jo. Eli kun se tiimi on niin kokenut alalla, niin niillä on pääsy ennen massoja tämmöisiin tapahtumiin, siemenrahoitusvaiheessa oleviin juttuihin mukaan, ja ne haluaa jakaa sitä meille, ketkä tukee tätä Metfin-systeemiä. Tämä on erittäin, erittäin vakuuttavaa luettavaa. Suosittelen niille, ketkä ymmärtää asioista, niin sinne näistä whitepapereista ja kryptoprojekteista niin lukee ja tutustuu. Se on mielenkiintoista. Tässä on aika lailla kaikki. Mun puolesta voidaan ottaa kysymyksiä tähän väliin. Joo, antaa nyt tullut kysymyksiä Henrille, että tuli varmasti monimutkaisia asioita ja näitähän ei kukaan muista tuosta ekaa kerralla kuuntelemalla eikä tarvikkaan. Tärkeintä on muistaamaan se, että lähtee mukaan, sulla on vaikka MetaMask-voletti, sitten korotat itsesi mahdollisimman nopeasti kalaksi ja sitten myyt 5 kalaa. Tämä on se yksinkertaisuudessa, mikä on tämä lähtöstrategia meillä. Näin. Eli onko tullut jotain kysymyksiä mieleen? Täällä on aika paljon uusia kasvoja ja uusia nimiä. Voi kirjoittaa chattiin kysymyksiä, jos ei halua naamassa näyttää eikä halua ääntä päästellä sieltä ulos. Vai oliko kaikki ihan selkeää, yksinkertaista, simppeliä? Vai onko mielessä se, että en usko. Mitä kysyä? Antakaa tulla. Antaa tulla vaan. Hei, mulla oli Henri kysymys siitä poolista. Kuuluuko minun ääni? Kuuluu. Joo, kuuluu. Eli näistä uusista likviditeettipoolista. Ottako ne rahat sitten sieltä Treasurista? Joo, kyllä. Eli Treasury-rahoja tuossa käytetään, kun ne tehdään. Ja sen mä unohdin siitä sanoa, että mikä siinä on myöskin etuna, että me tehdään tuo, niin aina kun joku vaihtaa niitä MFI-kolikoita siihen BUSD-hen, tai sitten ostaa niitä MFI-kolikoita, ihan sama ostaako tai myykö BUSD-ksi, tai tässä tapauksessa, kun sinne tehdään Bitcoinin ja Binance-koinin nämä liquidity poolit, niin aina kun joku käy kauppaa ja vaihtaa niitä, niin ne palkkiot maksetaan suoraan Treasuryin, mikä hyödyttää silloin meitä kaikkia. Eli sen lisäksi, että se on helpompi ihmisille saada ostettua, niin me saadaan myös palkkioita siitä, että ne ostaa ja myy. Ja. Ja toinen juttu, minkä mä unohdin sanoa nyt muisti juuri, niin silloin kun unsteikkaa, niin silloin 10% siitä MFI-määrästä, eli kun sä unsteikkaat sen yhden kolikon, niin sulle tulee sieltä 0,9 kolikkoa, ja se 0,1 kolikkoa poltetaan samalla tapaa kuin ne sun NFT poltetaan, eli silloin niitä MFI-kolikoita on entistä vähemmän kierrossa, ja se käytännössä kysynnän ja tarjonnan lain mukaan pitäisi nostaa arvoa. Kiitos, kiitos Henri tästä loistavasta esittelystä. Saatto mennä vähän tekniseksi, mutta kuitenkin kannattaa muistaa, että mitä me tässä tehdään. Ensinnäkin, muistat tämän maiseman. Me tullaan kalaksi, eli ostetaan se NFT, kala-NFT. Ja sitten me myydään tämä 5 kalaa kavereille 30 päivän aikana. Ja se on oikeastaan tässä se asia. Nyt kun sä sait tämän taustatiedon, kaikki toimii hyvin. Whitepaperit on julkaistu. Jos et ole koskaan niitä lukenut, niin tutustu niihin. Jos et ole kiinnostunut teknisistä asioista, vaan uskot siihen, että tämä on hyvä konsepti. Ja oikeastaan sun ei tarvitse uskoa meitä ollenkaan, vaan uskot tätä järjestelmää, tätä DAO, koska se toimii älysopimusten pohjalta ihan täydellisesti. Ja niin kuin Henri sanoi, että ei mitään bugeja ole löytynyt, ja ei todellakaan ole löytynyt. Ja nyt kun me äänestetään, että me halutaan käyttää näitä bitcoineja ja BRPtä, eli yhä useampi pääsee käsiksi sitten tähän meidän järjestelmään. Voi ostaa tätä MFI-kolikkoa ja ihmetellä ja
kenties tulla mukaan tähän yhteisöön. Mitä isompi yhteisö meillä on tässä, sen enemmän me kaikki voidaan tässä tienata ja ansaita. Ja kannattaa kuitenkin muistaa, että isot kalat uivat syvissä vesissä ja pinnalla uivat pienet kalat. Eli minkälaisia kaloja sä lähdet kalastaa? Suosittelen, että jos sulla on mahdollisuutta, niin lähetä 10 GIF-NFT:tä kavereille, jotka sä arvelet, että niitä kiinnostaa tämmöiset kryptoasiat, kiinnostaa olla alussa mukana, kiinnostaa tienata lisää tai muuten vain haluat antaa lahjaksi. Nähdään seuraavassa webinaarissa ja kiitos kaikille osallistujille. Moi moi! No niin, antaa tulla.